Ja Mönkijällä kilpailujohtaja Vesa Paananen tekee siinä tarkastuskäynnin. Ja testataan kellot. Kellojen toimivuus vielä tässä. Ja täällä ylhäällä on nopeusnäyttö. Nopeusnäytöstä sehän ei ratkaise mitään, miten lujaa tulee tuonne ylös. Vakio alle 70 hevosvoimaiset ja kärry on 1500 kiloa tuolla kärraktorin perässä. Ja kannustaakin saa omia, hei. Kannustakaa omia kisailijoita, paikallisia. Etua on, sanos pohjalainen. 36 kilometriä, 35, löytyykö mäkeä, en tiedä. 36, 34. 34 kilometriä tunnissa oli loppuun nopeus. Lähtö valmiina. Nyt mennään, eikä meinata. Loppunopeus 47 kilometriä oli siellä. Vain tätä varten ruuan. 38 kilometriä tunnissa oli nopeus Terolla. Ja sekuntikello pyörii väärään suuntaan siellä ja nollalla lähdetään liikenteeseen. Nyt oli hyvä horina tuolla vaihdon yhteydessä. Näyttäisi kyllä, että on meininkiä vehkeessä. Pykälä menee hienosti silmään. Nyt mennään yli 5.48 oli loppunopeus, 51 käyty. Näin. Annetaan Pylykkäset nyt Pylykkämäkin sille vähän ees kannustusta sieltä heilututa ja meininkiä kehää, että saadaan omalle miehelle kumminkin vähän tsemppiä tähän meininkiin, ettei näytetään mistä Pylykkäset tuloo Pohjalaasille. 36 tällä hetkellä. Tulee 37, 38 oli muistaakseni äskeisen vedon loppunopeus. Taisi tulla 5 sekuntia lähtöä. Ai, pieni missi tuli siinä lähtiessä, mutta katsotaanpa loppumäessä takaisin mikä viivalla missataan. Ei mennyt 50 ja liikkeelle. Siinä tuli pieni missaus myöskin lähtöviivalla.
39 oli korkeimmillaan nopeus, pikkusen putosi tuosta. Starttia. Nyt oli kyllä hyvä lähtökiihdytys tuolta. On vauhtia. Siihen Sirppu vetää vauhdikkaasti. 3500 kiloa. Ei tullut. 51 oli suurin nopeus. Toni Westman, Galantti. Valtra 6400. Nyt on kokemusta kehissä. Tässä on kokemusta kehissä. On Puskaradio puhunut. Eli pitkän linjan vetäjä veljeksissä toinen. Eli Toni Westman 6400. Kiloa. 49 oli vauhtia Toni Westmanilla tänne maaliin tultaessa. Pelipoikaan verrattavissa aika lailla oli tuhtiveto ja varmasti löytyy täältäkin 700 löylyä. Noin 5 sekuntia lähtöön ja liikkeelle. Siellä on oikea meininki, kun etupyörät pyörii pikkusen ilmassa, niin saadaan kaikki pito sinne vetäville takapyörille. Hienosti menee vaihtamiseen. Ja kannustusta vaan. Nyt on muuten vetuja tästä. 59, 55, 57. Nyt tuli joku 57 oli vauhtia, mutta sitten kärryjä alle 70 hevosvoima siinä. Eli tuo kilpailunumeron ensimmäinen numero sanoo samalla sen luokan. Pistetään Viattia ilmeisesti koville. Ja Tapio Kallio tuli noin 17 kilometriä tunnissa tonne maalialueelle. Ja Jukka Lampi 303 numerolla on vetämässä ensimmäistä vetoaan. Sitkästi vääntää 4.4 Malmström. Puurtaneella on järjestänyt kisoja ja päivittelyssä, kun ei ole saanut omia rakkaria laittaa, kun on ollut aina järjestäjäpuolella. Ja nyt kun pääs kisoihin tulemaan, niin viikon verran viritteli valmettiansa. Ja muutama sekunti lähtöön aikaa. Näin päästiin liikenteeseen. Nyt oli hieno vaihto tuossa. Kyllä on syöttää aika reippaasti tässä mietinnössä. Nyt on vauhtia. Mahtava hurina kuului sieltä. 44 kilometriä tunnissa oli loppunopeus.
46 sekuntia mentiin edellisellä kerralla ja 3 tonnia painoa vaikuttaa Valtran meininkiin. 32 oli loppuna, huipussaan 35. Parempaa aikaa. Millä se tehdään? Päällä. Päällä! Penkin ja ratin välissä on se, joka aikaa parantaa. Näin. Kiitoksia Henri Rajaniemi. Ja rallitulokset.fi. Näette reaaliaikaisesti noin minuutin viiveellä, missä mennään tulosten osalta. Westman valmiina. Noin muutama sekunti lähtöön. Liikkeelle. Siellä hyrrää hienosti. Huomaatte, kun kone on kondiksessa ja mies on kondiksessa, niin vaihdot onnistuu ja Valtra laulaa nätisti. Kannustusta kaverille. Hienoa veto tällä. 50 kilometriä tunnissa rikki meni. Ja säilyy myös loppuun asti 50. Nuutti Kotanen, Jontikka ja John Deere. Päästiin liikenteeseen. Ja alle 160 hevosvoimaiset ja 15 000 kiloa on Jontikan koukussa tällä hetkellä painoa. Tummilla lasilla mennään, ettei nähdä miten kuskia hermostuttaa siellä sisällä. Kaksikymmentä 23 kilometriä oli 25 oli parhaimmillaan ja 21 kun tuli nuutti tuonne maaliviivalle. Lippu lähti pois, eli noin 10 sekunnin päästä 700 antaa kaikkensa Pönkkävuoren mäkeen. Toinen veto, edellisen vedon aika oli 26.4. Näin päästiin liikenteeseen. Siellä Westmanin poikien koneet laulaa hienosti. Nyt kun saataisiin vaan vetoa tuonne loppuun asti, ettei tarvitse himmata kesken kaiken. Oikeasti kannustaa. 54 oli nopeutta parhaimmillaan ja 50 kun tuli tuonne loppuun. On ilmeisesti niin, että alkoi kone vähän sakkaamaan tuossa lopussa, niin enää. Ja noin 10 sekuntia niin Kallio pääsee liikenteeseen. Eli Kallio on, kun on yksi alkuinen numero, niin ensimmäinen ykkösvakio alle 70 hevosvoiman luokasta, mistä on 1500 kiloinen vetomassa perässä. Ja edellisen kierroksen aika oli 1007. Ja noin 20 vajaata 16 tullaan tuonne mäen päälle. Jukka Lampi numero 303, Talmet 605 ja toinen veto käynnissä. Noin Valtra kun on siellä pumpulla käyty, kun alkaa hönkää nousemaan tuolta. Onko se nyt suutin vai pakoputkin niinku Ruutkeri aikana F1 sitä mainotteli. Kyllä ne sanoo, että suuttimista piiloo saa. Ja tässä on nyt noin puoli sekuntia pitäisi saada pois. 70 pois ajasta, niin sitten siirtyisi johtoon tässä sarjassa.
Eli siellä on oikeasti hermo menee. Kannustetaan nyt edes jonkun verran. Saadaan pojalle pikkusen meininkiä tuonne ohjaamoon, kun on tullut tänne meille kisailemaan. Kannustusta. Loppuun asti täysillä vedolla. Näin. Ja noin muutama sekunti lähtöä aikaa. Sieltä possahti. Edellisen kierroksen aika. Tero Ala-Seppälällä. 18 tonnia. 3 kilometriä nopeutta 34,5. Pitääkö nopeuden tuonne? Ei ihan. 34 oli loppunopeutta. Jäit Lindaalista. Milloin otat seuraavalla kisalla kiinni? En osaa sanoa. Varmaan taas siellä kuski niinku ratin ja penkin välissä pitää katsoa niinku peiliin näin. Miehestä kiinni puoli sekuntia. Ai. Kone on iskussa. Okei. Okay. Eli Nuutti Kotanen, John Deere. Paikallisia urakoitsijoita lähti liikenteeseen. Ja noin 10 sekuntia Kalliolahden lähtö. Ja liikkeelle. On muuten me kannustetaan, voi pikkusen heilutetaan käsiä, kun on viimeisen päälle kova kuru hommassa mukana tullut tänne meille näyttämään mallia, miten tiivetään mäkiä. Nyt tuli höyryt. Kyllä siinä vähän niinku oi pakkasnesteen hajua. Kyllä laulaa majori hienosti. On pojat tehty töitä tämän eteen. Suurinta nopeutta, 53, 54. 54 oli parhaimmillaan nopeutta, eli majuri otti nopeusennätyksen Ville Rannan saattelemana. Mites veto meni? Kyllä, se meni olosuhteeseen nähden hyvin, jotta vähän viime yönä rakennettu taas täysitekniikka, niin siihen nähden ihan kohtalainen. Oot tyytyväinen? No joo, nyt ei parempaa pystynyt, että lujempaa pitää päästä, mutta loppuu vain välitystä. Okei. Miten seuraava veto, milloin otetaan kymmenyksiä pois? No se jää nähtäväksi, se onnistuu niin hyvin tuo, että yleensä toinen veto on vähän huono. Jokainen on vähän puristanut ratista tänään toisena vielä. Älä purista sinä liikaa. Kiitoksia. Ville Ranta. On viime yönä kuulemma rakennettu vielä konetta, mikäli ei kuulunut kunnolla. Eli tosi kisa meininki. Annetaan vähän Rannalle kättä yhteen. Oli hieno nykäsy Pönkkävuoren mäissä ja kuulemma taas kerran miehestä. Se on kiinni, jos siellä kymmenyksiä toiseen vettoon pois otetaan. Kierroksen otettu tappia. Lähdetään liikkeelle. Pikkusen sakkas, mutta jospa se otetaan loppumäessä takaisin, mikä alusta sakkaa. Fiat Agri 190 on nousemassa näköjään.
ja painomuotoiselle noin 30, vähän yli 30 kilometriä tunnissa tultiin tuonne ylös. Lämmitellään. Nyt muuten lähetään. Välikaasulla kun fullerimiehet sisulla konsana. Nyt vähän sakkas siinä vaihtaessa. Ei mitään, toinen veto on vielä edessä, niin sitten pääsee kokeilemaan uudestaan paremmalla onnella. Tätä se on koneurheilu. Aina on mahdollisuus tulla hämminkiä, mutta toiseen vetoon saa paremman tatsin päälle, kun vähän verenmakuun suusta saa päästä, että näytähän minä vielä. Eli kierrokset jo valmiiksi pohjalle, jakta lähtee. Vääntöä löytyy, kun on nuhuvista kyse. Pikkusen kättä yhteen omalle pojalle siitä Pylykköstä saadaan Valtterille vähän tsemppiä siihen kehään. On siellä ainakin pumpulla käyty, kun putkea laitettu, saadaan ne ahistuvat tekijät pois pakokaasukierrosta. 25 oli parhaimmillaan nopeutta Valtterilla tuonne mäen päälle. Pönkkävuoren huipulle. Keula pystyssä lähettiin, näin se pitääkin. Vielä kun pikkusen pidemmän matkaa menisi keula ilmasta. Ja kannustusta Villelle. Sukka takana päästä. Aikamoisen kontusena 54 vauhtia parhaimmillaan. Lähettiin mennä jo vappaalla viimeiset 20 metriä. Kimmo liikenteessä. Siellä on varulta tuo jarru tuolla maha-arjassa, jos sattuu tätä pettää, niin saa lyö maahan, ettei voi turhaa vehkeet takaperin. ...27 kilometriä oli nopeutta. 20 lähti pois. Kukainen kysymys? 20 parasit aikaa. Mistä otit se? Eipä, yritin vaan ajaa vähän lujempaa ja onnistuu. No millä sä teit sen, että ajot lujempaa? No, mä viimeksi en muistanut painaa kaasua aivan pohjahan, niin mä vähän painoin lisää. Pohjalaan ei tiedä, miten tullaan Pylykönmäen mäkiin, kun ei paineta kaasua tarpeeksi. Ensi kerralla meininkiin. Ja muutama sekunti lähtöön. Markku Helkala, toinen veto. Tiion Akli 190. Vaihtaminen ainakin onnistui hienosti tuolla lähdössä. Nyt on jotenkin muistelen sitä paremmat vaiheet ollut kuin ensimmäisellä vedolla. Viisi on nopeutta ja 36. Ja 6400 Valmetti. Pienemmällä raktorilla ollaan isommassa luokassa tällä kertaa. Eli 15 000 kiloa. Siellä on 4 000 kiloa painoa nyt enemmän kuin edellisellä kerralla. Mutta on
löylyä kone. On pojat löylyä. 44 kilometriä tunnissa oli vauhtia tuonne ylös tultaessa. Nuhvi liikenteessä. Vaikuttaa sitä, nyt on pikkusen tehokkaampi meininki miehellä kuin ensimmäisellä vedolla. Valmet Valtra 191 T. Valtra vauhdilla näin päälle. 27 on 25 on loppunopeus. Ja Toni johtaa tällä hetkellä tätä luokkaa ensimmäisellä vedolla 32 tasan. Lähti liikenteeseen. Kannustetaan nyt! Kaverilla on oikeasti meininki kyseessä, niin reilua kannustusta. Kyllä se sinne oikeaan pedaaliin ja hermostoon aina auttaa, että saa menemään vaihdet kohdalleen. Vielä suorempi. 43 kilometriä tunnissa oli nopeutta. Ja muutama sekunti Topilla lähtöön aikaa. Hyvin osui Topilla vaihdot kohdalleen. Siellä isä Jani on ilmeisesti ilmoittajana ja myöskin pirittäjänä. Joo, ei kyllä Topillakin löytyy taitoa. Koko Pylkönmäen kaveri porukalla löytyy taitoa tähän lajiin. Lisäkin löytymäkin 8500 kiloisen massa on perässä. 20, oli 23 nopeimmillaan ja loppunopeus tuolla 20 tienoilla. Ollaanko tyytyväisiä vetoihin? Kyllä, ei mitään. Hieno. Kone toimii ja mies toimii. No ainakin kone toimii. Hienoa. Ei mitään. Ootte käsittänyt pohjalaiset tämän Pylykkösen mäen? Ei olla Pohjanmaalla, tuolla Kalannissa. Anteeksi, olitte Kalannissa. Sori, tuli lappulenti tuonne, niin en huomannut. Ootamatta nuo laput pois. Hei, suurinta luokkaa johtavalle kaverille vähän kättä yhteen siinä alamenomatkalla. Kaikki on kuulemma hienossa fiiliksessä. Kuski ja kone ja kone. Hyvä se meni. Jussi Saarinen jälki-ilmoittautunut. Ei ole tällä hetkellä tiedossa tarkkaa tietoa, mutta kättä yhteen. Nyt on meininki. 47 oli parhaimmillaan vauhtia, mutta taisi jättää vähän semmoista pelivarroa. Ja Topi Löytömäki toiseen vetoon lähdössä, taikka lähti jo. Forti 7600. Topi Löytömäki. Antakaa paikalliset nyt paikalliselle pikkusen kannustusta. Pojat on tullut varta vasten tänne vetämään. Ja vähän on ruuattukin kyllä siellä
Önkää on putken päässä. Ja suoralla putkella. Mennään! Laskuun lattiaan! Vielä löytyy pitempi vaihe siihen viimeiseen mäkkeen. tasan. 31.8 on edellinen aika. Nyt lähettiin. On muuten önkää. Nyt osuu vaihto kohdalle. Hienosti. Sisuuntu 48 oli vauhtia tuossa vähän ennen loppunyppylää. Ja Tuomas Erkkilä lähti liikenteeseen. Myöskin pylkönmäkeläistä voimaa. Kannustetaan omia pikkusen. Ei. Annetaan vähän kättä yhteen kun tulloo. Pidetään lippua korkealla oman kunnan puolesta vaikka ollaankin. Ole sitä konetta eteenpäin. Anna mennä. On muuten jalaka suorana tuolla oikealla. 31 nopeutta ja pitkällä mennään perille asti. Fiat Agri 190. Vitosluokkaa siellä pössäytetään jo lähtölämmet tappiin. Ja taas on hienoa meininkiä. Mahtava ääni kuuluu viiristä. Helkala Rantasalmelta kiskasemassa mäkejä ylös. Ylös kävi 39. Ja 5 sekuntia Henrillä lähtöön aikaa. Keula pystysemään sitä menemään. Pikkusen joutuu ottamaan takaisin kun lähti koneet keulimaan. Henrillä 2,5 tonnia enemmän painoa tällä hetkellä. Kärjessä on edellisenä veolla. Neljän paikkeilla oli tuo loppunopeus. Se 7 sekuntia irti, mutta kakkosijassa vankasti kiinni. Hieno vaihto. Antakaa omille pikkusen kannustusta pölykköset sieltä vähän pelaa suoraksi. Ja sitten otetaan kaikki irti mitä Valametista löytyy. Pelakaa ainakin ihan tapista. Ja noin 30 tuntumassa Tuomas lykäs tuolla lopussa. Numero 3 Marko Helkala Rantasalmelta 190. Toinen veto. Ei muuta kuin overia pojat. Ei riittänyt ihan 40 tuonne mäelle, mutta 38 oli kun maaliin saapui. Lähteekö keula pystyssä? Ja lähti ja se keulata. Kunnolla keulitaan. Ja oikea meininki. Oh.
mutta nyt on väliä kahteen. Ja se hienoa, kun ihmiset panostaa koneisiin, ne on nätin näköisiä ja siellä on vetuja. Kuitenkin on. Ja Artturi Mäkelä pääsi liikenteeseen. $18 tonnia. Eli 8 luokkaa ja 18 tonnia on täällä massaa Artturilla. Apukuski varattavaa, mä olen Parulta mukana siellä. ...26 kilometriä tunnissa on vauhtia tuonne mäille saavuttaessa. Ja nyt käyttää yhteen paikalliselle lupaukselle. Kimi Miettinen vetää siellä nuffilla. Nyt meininkiä! Annetaan kannustusta! Hei! Se on meidän poika! Anna mennä! Ei haittaa, mutta pikkusen tekee. 55 kilometriä tunnissa mentiin mäen päälle. Se on päivän ennätys. Nyt oliko se Kalle vai Ville? Kyllä Kalle se oli, joka tänään lähtee liikenteeseen Setorilla. Ja keulalla pystyssä lähetään. Nyt siellä on tommonen iso mökkö tuossa eessä, en tiedä yhtään mitä siellä tapahtuu. Meininki on vähän kannustusta vähän kulkaa. Nyt on oikeasti pojat on lyönyt näihin hommiin euroja kiinni. 70 kilometriä tunnissa tultiin mäille. Ihan vain tuolla Setorilla. Annetaan paikalliselle isolle isännälle aplodit. Ei pysty toista vetämään, menee vettä männän päälle, mutta oikeasti Kimi on se, joka tänne on tämä kisan luonut ja järjestänyt ja näin. Ja annetaan Kimille kättä yhteen siinä, kun Kimi laskee alaspäin. Hieno veto oli, mutta pieni tekniikkamurhe. Murhe estää Kimin vetämässä toista vetoa tänään tällä nuhvillaan. 294 S Valtra. Pönkkämäkkeä. Kiipeämään toista kertaa. Artturi Mäkelä. Mäkelä on puikoissa. Tähän 25 kilometriä vauhtia. Nopeus siinä paikkeilla. Kalle Rantaa. Lähtö varmaan lähdetään keula pystyssä liikenteeseen. Ei noussut keula, mutta hyvä on meno. Meneekö 70 rikkikoollaan mäen päällä? Pikkusen vähintään vähän vauhtia niin. Tuleeko suorana? Mennä, vetua! 71 kilometriä tunnissa on vauhtia. Sillä lailla. Se veto enää tuosta parantua. 71 oli vauhtia. Ei pitikin, 70 lupasin. Lupasi. Toteutui, mutta vähän meni yli. Kone toimii ja mies toimii. No, kohtalaisesti joo. Koneet parantamisen verran niin kuin aina, mutta... Mistä se parantaminen enää otetaan, kun noin huipussa vireessä ollaan? Ei pääse viivalta pois. Siinä se makaa vaan. Poika jää vielä viivalle. Aha, sillä lailla. Okei, ei mitään. Kiitoksia hienosta vedoista, kisa jatkuu. 10, painoluokka 15 000 kiloa. Ja taas ollaan muuten ammattimielellä meiningissä. Helkalalla on jo kovia vetoja ollut tämän päivän aikana moniakin, mutta nyt on vähän paskaa tuolla perässä toisella lailla kuin edellisellä kerralla. Ja kyllä Miiakki antaa kaikkea, mutta Miia antaa onkohan tuo kattoluukku sen takia auki, että sulla on pieniä himoja siellä kopissa?
401 numerolla Henri Mäkisalo laukausta Ford 7810. Nykäisemässä 8,5 tonnin mälliä mäjelle. Hevosvoimaa. Noin 20 tullaan tuonne Lypsylälle. Rantasalmelta Fiat Agri 190 ja lähtee! Ihan muutama sekunnin. Nyt otti muuten, vähän sai muuten tsemppiä tuossa, kun paukutti ihkeänsä, että lähtö ei ole tarpeeksi hyvä. Annetaan pikkusen kannustaa. Kumpataan tähän vauhtia mielessä. Ilmaisen. Joo. Alkaa jo. Vauhtia tuonne maaliin tultaessa. Mikä on mukavaa, että ei ole vähempiä ja kalliimman näköisiä konerikkoja näkynyt. Se on aina käy lompsan päälle, että parempi. Näin lähti liikenteeseen laukaan mies eli Henri Mäkisalo Ford 780. Laukausta noin 20 vuotta tuonne maalialueelle. 8500 nyytti siellä vetokoukun takana. Ja Niilos. Ja näin lähti Niilo liikkeelle. Annetaan omalla kylän miehelle sitten kättä yhteen. Nyt on muuten löyty Leulanttiin semmosia potkut, että muuten liikutaan. Näin! Mennään! Paina poika, paina! Leulontti liikkeelle! Kannustusta, kättä yhteen! Hei! on noin vauhtia tuolla näin päällä, Niilo. Ja muutama sekunti lähtöön aikaa Polokasen ja Juha-Matti kuule. Vielä perinteinen karhukone kuule tekee kaikkensa. Tämän mäen kiipeämiseen. No hienoa, että paikalliset tulee kisaan mukaan. Tulee väriä ja kannustusta ja on se aina mukava, että ollaan matkassa kokeilemassa uusia ulottuvuuksia omille harrastuksille. Onko siellä pelaa pohjassa? En tiedä. Onko se? Siellä on S-kaasulla tai jotain alkaa. Ei, kyllä se on jalkasulla. Ei voisi tulla kepittää enää tuohon viimeisen kyllä. Anteeksi, Niko Westman. Sanoin väärin nimen. Niko Westman Galantti. Ja näillä pojilla sitten muuten aina koneet laulaa. Pikkusen lähdetään keula ilmassa liikenteeseen. Oikata meininkiä. Aletaan oikata pitouraa sieltä ja päästään täyteen vetoon. Ei voi hyvää uustia! 56 on ehkä tällä hetkellä tullut 60 rikki. 58 oli nopein.
Kannustettaisiin omaa poikaa, jos se saa sen muutaman sekunnin pois tuosta edellisen vedon ajasta. Niilokin on kokenut, hän on jo useamman kerran ollut vetämässä, ei ole ensikertalainen tässä hommassa. Painot menee ainakin hienosti pesään. Mahtavaa veto. Älä ennen painostettaa poikaa. Oikaisee vauhti. Hei! Pitää saada liikkeelle näistä vielä 50-100 mahtava veto oli Niilolta. Toinen näytti niinku tehokkaammalta kuin ensimmäinen, ainakin vaihe. Paananen toiseen vetoinen, taitaa olla tämän luokan viimeinen veto. Eikö? Anteeksi, ei ollutkaan vielä viimeinen, siinä on vielä yksi vetämä. Juha-Matti Paananen tulossa omaan vetonsa. Sieltä otetaan nallesta kaikki irti mitä löytyy. Pumppa! Siellä käsikaasulla on vielä vähän lisää. Kyllä se menee miten saa kakkua lisää, kun vaan painaa. Ja menoo! Joutui vielä ottamaan viimeisen kepityksensä pikkusen ennen maalin linjaa, mutta näille mentiin ja kone pysyi liiteeseen. Sieltä muuten setkasta otetaan irti mitä löytyy, 8500 kilon kärry on perässä. Alle 100 hevosvoiman luokassa, eli 4 luokassa. Ole Viljami. Näin hyvin tuntumassa tullaan. Ja Viljamikin selvisi ehjänä mäen päällä. Viljami viitonen tulossa toiseen vetoonsa. Toivotaan nyt, että Viljami saa paremman. Nyt oli ainakin lähtö paljon terävämpi kuin ensimmäiselläkään. Ja ainakin Pylykkösten pitää vähän kannustaa oman kylän poikaa. Nyt osuu kyllä kepitys paljon paremmin kohdalle kuin ensimmäisellä kerralla. Kyllä se harjoittelu vaan tekee tehtävänsä. Se on hienoa, että nuorista miehistä löytyy urheiluhenkeä ja tullaan kokeneiden rinnalla kokeilemaan omia palkkeita. Noin 20 ollaan tulossa tuonne. Seuraavana lähtövuorossa. Nyt nähdään kunnon meininkiä taas. Kokeneet ja noin 10. Otti se kierrokset, vaikka vähän nakuutti siinä välissä. Vesma. Pikkusen lähtö alkoi kirjoittamaan. Joutuu hakemaan vähän parempaa pitoa. Nelipyttynen Valtra muuten laulaa hienosti. Vesman on saanut koneen tekemään sen. 40 tullaan tuollainen 18 tonnin kärry perään tuonne mäentään. Sirrala. Kohta on 10 sekuntia aikaa.
Kehitellään. Ja lähdettiin liikenteeseen. Nyt on muuten vetoa tässä vehkeessä. Tuhvilla on muuten meininkiä. Etukuormaja on tarpeeksi yllällä. Kärruen saadaan takapyöritä enemmän. Ei ihan tainnut maaliviivaa yltää, kun pysähtyi siitä. Nyt tarvitaan pitkästä aikaa työntöapua. Ja näin Helkala alkaa olemaan valmiina starttiin ja täällä ollaan taas kokemuksen rintamalla liikenteessä. Lähtöpaikka alkaa käymään pehmoseksi. Jaha, nyt muuten sittenkin helmöi tuolla penkin välissäkin, kun iso on yytti perässä ja kattoluukku auki, niintään kun viiäkin hörttöön. Viheltää muuten hienosti. Vielä 30 huiteessa. Tällä hetkellä meitä on jo 20, loppunopeus 27 kilometriä tunnissa. Numerolla 803, eli tää on kyllä siellä jo alkaa 6400 ainakin keulimaan, kun lyy 18 tonnia painoa perään, mutta on siellä pojat löylyjä koneessa. On siellä pikkusen laitettu muuten kohdalla ja kepitykset onnistuu hienosti. Joo, se on jo urheilumeininkiä tämä. Niko Vesta. Neljä 3 oli nopea, 4-1 oli noppunopeus. 31,5. Jotto oli luokan voittaja. Perusteella ja toiset 2,2 oli edelleen. Oli nopein aika. Markus pääsi liikkeelle. Vaihtajalla on ainakin harjoiteltu, kun kerran löytyi noin hienosti. Taitaa Viitanen tietää, että Markuksen verran kannattaa lähteä. Suora putti ja kakkua on lyöty lisää. Ei voitiko paletko aika vauhtia vai? Pale. Tämäkö on ainakin suorana. Ei tässä ole oikein. Ja vielä 15 kilometrin tunnin vauhtinopeudella tullaan tuohon maalialueelle. Markku Helkala 15 tonnista Nyyttiä lähti vetämään sinne Fiatillaan mäelle ja on se pojat ihme, että nämä koneet kestää näitä nykimisiä. Siellä alkaa olemaan aika äärirajoilla niin lämpöarvot kuin ahtopaineet sun muut tuolla menneen alla. Saatika kuskista. Siellä niitä paineita vasta on. Noin kouluttamaan syksiä tullaan tuonne mäen päälle. On ne koneet hienossa kunnossa. Ja Markus Salminen toiseen lähtöön. Ursuksella 385.
Kyllä siellä Nalle antaa ja kuski antaa kaikkea, ennen kaikkea. Nyt tullaan vähän nopeammin, 24 kuljetaan. Katsoinko henkiä. Vauhtia tullaan tuonne maalille. Ja Kimmo Viitanen lähti liikenteeseen kyllä. Vetää niin sanotun jokeriveun, eli siellä on T191 Valvetti Valtra. Ja noin 25 oli nopeus tuonne mäen päälle tultaessa. Ja kyseessä nelosluokka 8500. Siellä muuta annetaan keula pystyssä, lähdetään liikenteeseen. Nyt kannattaa kannustaa, että nämä miehet on tosissaan liikenteessä ja etsii sieltä pitävämpää linjaa, mistä löytää paremman pidon vetolta. Kyllä, ja vetoa riittää muuten loppuun. Kyllä. Ja Kimmo Viitanen. Toinen veto. Ja Ville Ranta siellä jotain mahtavan keulimisen liikenteeseen, kun antaa majurilla vähän vauhtia. Luokassa 4, eli 8500 kiloinen kärry. Tukka takana päästettä ja Uspa nousee mataa mahtaviin. Kyllä ne laulaa hienosti tässä poikkeuksellisella koneessa. Nyt. Ja Markku Helkolalla vähän käy ehmoiseksi tuo lähtöpaikka jo. Nyt oli vasta oikea meininki päällä. Siihen pääsin 190. Markku Helkola. 35 kilometrin oli vauhtia tuolla mäen päällä. Kaikista päätellen päivän viimeisiin vetoloihin. Nyt ei luistanut ainakaan kytkin, kun lähdettiin oikein pienemmällä liikenteeseen. Ja pykätäminen onnistuu kyllä hienosti. Nyt on paljon parempi veto kyllä kuin äsken. Yes, hyvä meininki. Nyt 4 pittiä on, ei mennyt 40 rikki, mutta 36-37 tultiin tuonne maalin alueelle.